2,3 miljoonaa kirjaa. Se on melkoinen kirjakasa. Suomen kristilliset seurakunnat ja yksittäiset kristityt ovat kustantaneet tuon kirjan niin, että se kolahtaa 2,3 miljoonan suomalaisen postilaatikkoon tai postiluukkuun aivan lähipäivinä. On kysymys kristillisestä mediakampanjasta. Se löytyi kampanjasta, jossa kerrotaan ihmisille näin kristilliseen uskon keskeisimmät asiat. Ja tuossa kirjassa moni ihminen kertoo myöskin, että miten hän löysi yhteyden Jumalan kanssa. Tai toisinpäin, miten Jumala löysi hänet. Nyt ollaan siis tosi mielenkiintoisessa vaiheessa menossa Suomessa. Kristillisestä uskosta puhutaan. Se on kahvipöytäkeskustelujen aihe. Se on ystävien keskustelun aihe. Sitä ihmetellään ja sitä mietitään. Mietitään, että miten tämä toimisi minun elämässäni, kun se näyttää toimineen niin monen ihmisen elämässä. On siis kysymys siitä, että Jumala etsii ihmistä. Raamatussa kyllä kehotetaan myöskin ihmistä etsimään Jumalaa. No aivan siitäkin, kummalta puolelta asiaa nyt haluaa katsoa. Minulla on Raamattu tässä avoinna Luukkaan evankeliumin luvusta 15, ja siellä on Jeesuksen kertomus, näin vertauksen muotoon puettu kertomus tästä etsintätyöstä. Jos jollakin teistä on 100 lammasta, ja yksi niistä katoaa autiomaahan, niin totta kai hän jättää ne 99 ja lähtee sen kadonneen perään ja etsii, kunnes hän löytää sen. Jeesukselle tämä oli sellainen totta kai juttu. Aivan itsestään selvää, että näinhän se tapahtuu. Lähdetään etsimään. No Jeesuksen ajan ihmiset kyllä ymmärsivät ja tiesivät, mistä on kysymys. Hekin ymmärsivät, että totta kai etsitään. Kun hän löytää lampaansa, hän nostaa sen iloiten hartioilleen ja kotiin tultua hän kutsuu ystävänsä ja naapurinsa ja sanoo heille, iloitkaa kanssani, minä löysin lampaani, joka oli kadoksissa. Minä sanon teille, näin on taivaassakin. Yhdestä syntisestä, joka kääntyy, iloitaan siellä enemmän kuin 99 hurskaasta, jotka eivät ole parannuksen tarpeessa. Ihmistä etsitään evankeliumin sanoman kautta. Sanoma Jeesuksesta, joka rakastaa ihmistä, tahtoo ihmisen yhteyteensä. Se on tämän päivän sanoma. Odotetaan mielenkiinnolla tämän etsintäoperaation käynnistymistä. Jäähän odottamaan sitä, että kuinka moni löytyy. Ja kuinka moni tuon kampanjan jälkeen sanoo, että se löytyi. Ehkäpä sinä juuri olet yksi, joka pääsee sanomaan, se löytyi. Siunausta sinun elämääsi. Odotetaan.